No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, ja tosi moni on kysellyt multa, että tuleeko tänä vuonna rakettivideoa, ja se video on nyt tässä. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Byrokratia Oy:n kanssa, eli mulla ei ole maksettu tästä videosta yhtään mitään, mutta tässä videolla saadut raketit on Byrokratialta saatu ilmaiseksi. Mulla on oikeasti tullut kysymyksiä ihan törkeästi siitä, että tuleeko tänä vuonna rakettien esittely tai rakettien ammunta tai mitä ikinä. Mä veikkaan, että mä kuvaan Maidein siltä UV-päivältä, kun ammutaan raketteja ja muuta, mitä tehdään päivällä. Ja voi olla, että mä hain vielä raketteja lisää, mä en osaa sanoa, mutta ihan hyvä setti on kyllä oikeasti nyt jo. Ja mä ajattelin, että me voitais vähän käydä tätä Byrokratian jakomainosta läpi, katsoa vähän pyromassaa, kuinka paljon siinä on ruutia, ja niin kuin muutenkin käydä vähän katsoa valikoimaa, että mitä löytyy Byrokratialta. Tämmösiä täällä on uutuutena tullut mutta tämmönen Thor Thunderbolt pata. Siinä on 2 kiloa pyromassaa, eli 2 kiloa käytännössä ruutia. Siis ihan järkyttävä määrä, ja toi näyttää muutenkin ihan törkeen isolta toi. Niin kun toi näyttää kunnon pahvilaatikolta ihan oikeesti. Sitten on tuommoista megaa, siinä on kilo. 65 euroa ja saat kilon ruutia sillä. On oikeesti aika hemmetin paljon. Ja mitä nyt tässä kuvassa katsoo, niin ihan jäätävän kokoiset putket tossa on, niin kuin ainakin näyttää siltä. Jos ne on tämän kokoisia, mitä tässä on, niin ne onhan oikeasti aika ison näköisiä. Sitten on kaikkea gold saluteja, ja sitten on keppiraketta ja jotain tämmöistä vähän pienempää laser balls. Kertokaa multa heitä tuonne kommentteihin, että ampuuko porukka kuin paljon enää keppiraketteja, koska niin kuin ylipäätänsä nyt uutena vuotena, niin ei ole ihan hirveästi ollut niin kuin lunta, niin ampuuko porukka enää porukka hirveästi keppiraketteja, vai onko siirtynyt vain silleen, että ostaa patoja, koska ne on kuitenkin helppo laittaa siihen maahan. Ja sitten on suihkuja, toi on joku glitter tommonen suihku. Sitten on satatähtinen, ihan perus satatähtinen, jokaisella varmaan tyyli on tommonen joka vuosi. Ainakin voisin jotenkin kuvitella. Sitten on jotain tommosia pienempiä suihkuja, jotain pienempiä patoja, mitkä näyttää ihan mielenkiintoisilta. 110 grammaa. No okei, ei toi kyllä ole hirveän iso, 9 euroa. Sitten päästään vähän näihin semmosiin basic patoihin, tai semmosiin, näin ei ole mitään älyttömän isoja, vaan semmoista niinku ehkä keskikokoluokkaa. Seksymise. Nyt voi sanoa ainakin, että on padalla nimi. Siis on oikeasti padalla nimi. Kunnon pätänki pata, sanotaan näin. Ja sitten on Stardustia ja jotain vähän tuommoista japanihenkistä ja tropikkia. Mä veikkaan, että hurrikaani ja tropikki on aika lailla sama, mutta toisessa on huomattavasti enemmän kyllä pyramassaa, mutta silleen niinku varmaan iso ja pikkuveli. Sitten Prime Time, mikä on oikeasti aika buena. Ja sitten on Green Magenta. Nice. Tämähän meillä oli muuten itse asiassa viime vuonna Tornado. Ja oli kyllä oikeasti kova. Oli kyllä oikeasti kova pata. Mä tykkäsin tosta. Sitten on joku tarjouspata. Normisti 29 euroa, mutta nyt 19 euroa. Mä en yhtään tiedä, millainen toi on kyllä, mutta vaikuttaa ihan jebalta. Ihan jebalta. 19 euroa, melkein 400 grammaa ruutia. Aika hyvin, aika hyvin. Sitten näitä perus pieniä tilpehöörejä, tämmöistä big boxia ja bomboxia ja sun muuta. Moni varmaan miettii, että missä näitä myydään, niin netistä löytää Byrokratian sivuilta kyllä kaikki myyntipisteet, mutta näitä näyttää olla Aurossa, Espoossa, Forssassa, Hyvinkää, Hämeenlinna, Joensuu, Kyrö, Kouvola, Keitele, Järvenpää. Eli tässä lukee kaikki myyntipisteet, missä myydään. Ja jos nyt asutte Tampereen alueella, niin kuin minä asun, niin Tampereella Kalevan Gigantissa on Byrokratian piste, mistä pystytte käydä ostamassa näitä
ilotulitteita, jos haluatte käydä ostamassa. Ja tota, mä voin linkkaa tämän jakomainoksen tuohon videon kuvaukseen, niin pystytte itse käydä katsomassa, ellei jos et halua pausuttaa tätä videoa tyyliin ja katsoa vaan tästä näin. Mutta kuitenkin, tuolta löytyy noita myyntipisteitä. Kannattaa myös tota käydä katsoa Byrokratian YouTube-kanava. Byrokratia kuvaa jokaisen padan tänne niitä kanavalle, tai tänne on kuvattuna, että te näette periaatteessa ennakkoon, tai no ei nyt periaatteessa, vaan näette ennakkoon, että millainen se pata on, jos te haluatte spoilaa itsellenne, että millainen se pata on. Mutta tota, näistä saa kyllä hyvän kuvan siihen, että millaisia ne raketit oikeasti on. Mä heitän tämän Byrokratian YouTube-kanavan myös tonne kuvaukseen, niin käykää ihmeessä katsomassa näitä videoita. Mut joo hei, mennään tuonne rakettiesittelyn videon pariin. Ja kertokaa hei tuonne kommentteihin, että kuinka paljolla te olette ostaneet raketteja tänä vuonna. Ja huomenna tosiaan aukeaa rakettikaupat. Käytiin hakemassa, tänään on siis 26. päivä, ja tota, käytiin hakemaan raketteja. Täällä on vähän kuule prime timea. Mun piti jo viime vuonna ostaa tää Byrokratialta, mutta silloin kun mä kävin hakemaan niitä raketteja, niin nää oli jo loppu. Siellä oli oikeastaan melkein kaikki siellä loppu, niin mua oikeasti vähän niinku vitutti. Mutta onneksi tänä vuonna on prime time, niin pääsee testaamaan, että millainen toi oikeasti on. Sitten on hurrikaani ja näyttää oikeasti aika isot. Mä en muista, oliks mulla viime vuonna toi, mutta mä en itse asiassa ihan 100% muista, mitä patoja mulla oli, mutta ei mulla muistaakseni ollut mitään näistä viime vuonna. Sitten tota, näköjään parit tornadot. Nää on varmaan ihan vain jotain basic semmosia, mikä lentää ylöspäin, ainakin kuvasta päätellen. Ja tota, mä kattelin tätä. Vittu, tässä on isot putket. Siis mä... Siis legit. Niinku, tässä on vain 25 sottia, mutta nämä putket on ihan jäätävän paksut. Siis mä en edes tiedä, kuinka paljon tuossa on ruutia, mutta mä veikkaan, että netistä senkin näkee. Katsotaan sitä sitten kotona. Sitten on jotain tämmöistä ihan perus, jotain bombboxia, tommosia pikkuraketteja. Sitten on tota, vähän pienempää pataa. Ja pari mikä tää on? Star, no kuitenkin perus, kyllä te tiedätte. Ja tota, no näistä mä en tiedä, nää on vaan jotain isompia kissanpieruja vai mitä nää on, mutta vähän näyttää siltä, mutta en tiedä, en tiedä. No, mä en tiedä, jos mä saan tämmösiäkin. Miten nää on? Jotain kiruvanteita? Ainakin näyttää siltä. Sitten tota, muutama single shotti näköjään. Näitä mä oon itse asiassa ampunut joltain mun kaverilta, mä en muista keltä, mutta nää oli ihan hyviä tykkejä oikeesti. Sitten tota, jotain vähän pienempiä piraketteja. Veikkaan, että aika jotain perus pieniä piraketteja. No en tiedä, Kreatvalla. 35 sottia. Joku aika perus pieni pata varmaan. Ja tota... nyt on ainakin paralla nimikoilla. Voi juma. Mutta tota, tässäkin on 16 sottia. Vähän isompia putkia ainakin kuin tossa. Ja sitten tota... mä en edes tajunnut, että mulla on keppiraketteja enää paljon. Mä luulin, että tässä on tyyliin vaan joku 2. Mutta no, tässä itse asiassa onkin vähän enemmän. Mutta tota, Silber Raketen. Juu, 13 erilaista keppiraketia. Nice. Ihan hyvältä näyttää, ihan hyvältä näyttää. Ja sitten tota, Stardusti. Tästä mä oon itse asiassa nähnyt videon YouTubessa. En kyllä yhtään muista, millainen se on, mutta kuitenkin. Mutta siinä ne oikeastaan kokonaisuudessa on. Ajattelin, että voisin ehkä vielä huomenna, kun aukeaa rakettikaupat, niin käydä hakemaan muutaman padan. Vaikka tossa on oikeasti aika hyvin mun mielestä, mutta tota, katsotaan.